Morjesta. Elikkä nyt on sitten laitettu pikku arvonta pystyyn ja 10 lippua, vapaa lippua K-Expo-messulle, elikkä 10 eri voittajata tulloo. 10 eri henkilölle lähtee sitten liput ja kommentoit sinne videon kommentteihin, jotta minkä takia haluat liputtaa, jotta ihan mitä vaan, mitä nyt mieleen sattuu tulemaan. Ja sieltä kommentista sitä valittaa suoraan ne 10 voittajata ja otetaan niihin yhteyttä sitten kommenttikentän kautta. Elikkä ne on e-lippuja sitten, niin ne tullaan sähköpostiin tai puhelimeen. Ja messulle kannattaa muutenkin tulla, siellä on VK-storen osastolla, niin sinne tullaan orkasedit uutuutena. Viime vuonnakin orkasedessä niin ollut eräläheessä, niin vuoden kuhajikia ja tämmöistä, niin ne löytyy sieltä, sinne tullaan Ruthless Visingiltä, niin esittelemään sitten niitä orkasedejä, sädejä, miehet ja näin poispäin. Ja mutta ei mitään, elikkä tästä laitetaan arvonta tästä päivästä lähtien ja ennen messuja tietenkin ne sitten arvottaa ja näin poispäin, mutta tästä lähtee nyt liikkeelle, elikkä 10 vapaa lippua jaossa. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelle.